Näinkin joo. Tuu tähän päälle, kovera. Vittu 5-6 asetta täältä näin ilmis. 2 AK:ta ja vitusti pulletteja ja fulgeare. Mitä vittua, mikä se kertoo ei? Tossa on yksi. Tässä näin, luotit sitä? Miksi Ai se oli siinä, mitä kato perkele. vittua äijä? No kun en mä nähnyt sitä. Vittu blind. Haluat sä vielä jotain aseita? No voisin mä ottaa jonkun. No tuu tänne. Mulla on gearit sulla. Mullakin on tässä fulgeare. Kiva. Onks täällä vielä jotain maas? Ei. Mikä Varmaan vittu kävit se tällä puolella luuttaa. Ei. No niin, täällä on AK. Täällä on toinen AK, täällä on Thompsoni. Antaa olla, jätä Täällä on sinne. 12 syringeä, metal armorit. Toiset metal armorit, jätä kolmannet nyt. metal Joo, tää on tää armorit. äijä, kenet mä Ei, tapoin. ei niille Ovli tee mitään. Vittu me rekattiin nää, jes, hyvä. Vielä kun päästään hengissä vittuun, niin olisi hyvä. Jep. Lähetään menee. Lähetään En menee. mä tarvikkaan mitään, kiitos. No tuu nyt tänne ja Mulla saat on reissi. pari AK:ta ja pari Thompsonia. Kyllä näin luulis No pärjää. näkisit nää Movinvi, mulla on assault rifleä ja... Siis mulla on tämmönen... Tai toi on toi skin. Taas kun jäi Virtanen fightiin tänne, niin sai Rommikin tulee ja sitten voitettiin näin hyvin. Ai ettää. Helppo kun rommi tuli pistää vittu heduin. Aluksi oli, en mä sinne tuu, kun siellä on 5 kertaa, ei jee. En mä niin sanonut, mä olin loot, viemäs niitä Ei, vittu mut- lootteja Ei kun se oli sieltä Teksi, baselta. joka sanoi, Teksi sanoi sillä. Vein lootit Jep. vittu baselta. No niin, mennään takas. Nää Joo. vaan depoon kuule Poo. nyt. Joo, jos Mulla on uudestaan mennään bolttia kunnolla. täällä ja vittu mysiä ja vittu. Mulla on 2 AK:t, 2 Tomppaa, 2 metal armorit. Pistin paremmaksi. AK:ta. 3 AK:ta. 2 AK:ta ja boltti. Susi. Ne ei kuule mihin päivän mennään. Puolitoista stackia 556. Mulla on 2. Tälleen näitä Mulla on palppia saa, 2 kun meidän stackia. tappaa Ja 1 porukkaa. stack pistol bulletteja. Mulla on Minulla on kaks stackia pistol bulletteja. No mitä olla karhulle käy, kun se lähtee karkuun. Bitch! Huutista. Kyllä sitä nyt ollaan niin kovaa paikaa, niin. Niin. Nyt kun on AK:ta ja metallia päällä. Nyt kehtaa huudella. On täällä kuten. Vois ottaa sen päälle vielä. Joo, se olisi ihan hyvä. Ihan kätevää joo. Sit vois olla hyötyykin loppujen lopuksi. Niin. Ai. Onks meillä chestejä mihin nää mahtuu? Yläkerrassa tuli uusia chestejä. Sinne siis. Ai. Siinä ei edes, oliks se edes lukos? Oli, mä avasin sen vaan. Mitä vittua? Noin. Sain muuten yhden granaatinkin sieltä. Onks nää kaikki tyhjiä? Ei. Mä pistän muun tänne vasempaan, mitä mä sain. Ei paljon pojat paina. Tää yksi laatikko on mitä mä sain vittu. Mennään takas. Siellä on, kattokaa toi oikee. Ylä, eiku ala. Siellä on kaikki mitä mä toimit. Vasen ala on mun. Ei heno. Toi ylä on mun. Eikö oikee ala mä sanoin. Ala. Kato, pari Thompsonia ja pari AK:ta ja mysiä. Kato ne attachmenteit, kun mulla piti lyödä niitä vaan jo. Mikä tää on vitun ruma skini Niin tää? on. Ihan vitu hirveen näköinen. Katoin ensin et mikä tää on, mut sit mä muistin että tossa on tommonen skini olemassa. Ai että ei. Eiköhän mennä uudestaan pistää vähän mäyhemmin. Mennään. Jos olisi vähän ruokaa täällä jossain, olisi kiva. Vittu, miksei Ei. niillä ollut kellen ruokaa saatana? Niin, missä niitten taistelusafkat oli? Niin, ois nyt vittu tuonut ruokaa samalla. Sissimuonat perin. Mä tykkään miten noi kaikki meidän lootit on niinku noiden ikkunoiden niinku ikkunasta voi vaan kurkata noita juicy lootteja. Jep. Jep, lyödään toi stacki bulletteja tohon turrettiin ja lyödään se päälle. For security. Tarvisin ruokaa, täällä ei oo. Mä pistän kuukkaa. Mennään takas tonne. Pistän kuukkia. Siellä vieläkin ammutaan, niin mennään. Haluuks se ruokaa vai et? En mä tarvi, mä kerään matkan. Silloin Starvingin kuitenkin, että on. Ai vittu!
Ei saatana.